Hyvää iltaa kaikille. Halloween. Saksalainen power metal legenda. Ja nyt on kuuntelussa Andy Derisin aikakaus. Ja paras levy Andy Derisiltä minun mielestä yhtyessä on vuodelta 1996 The Time of the Oath. Ja kuin eilen, kun tämä ilmestyi. Tämä on uusinta painos vinyyli. Ja tämä sounda vaan huonosti, että pikku pettymis, mutta kyllä tätä kuuntelee. Mutta tosiaan aika on mennyt äkkiä, 1996. Ja tämä on Andy Derisiltä toinen albumi yhtyessä. Ja tämä on yhtyeen laajasta tuotannosta yksi parhaimpia levyjä muutenkin. Jep. Tässä on kaikki kappaleet täyttä rautta. Jep. Katsotaan kappaleet. We Burn. Todella hyvä aloitus. Steel Tormentor. Kova kappale. Wake Up the Mountain. Power. Hieno kappale. Forever and One. Nätti kappale. Todella nätti kappale. Before the War. A Million to One. Anything My Mama Don't Like. Kings Will Be Kings. Mission Motherland. If I Knew. Hieno kappale. The Time of the Oath. Arvosana 10. Mahtava. Ja tosiaan Andy Derisiltä toinen albumi yhtyessä. Halloween. 1996. Jep. Eikä tässä sitten muuta. Jatketaan kuuntelua. Moro.